Olin hirmuisen väsynyt pitkän päivän jälkeen. Tuntui niin, että minkä takia se kesä ei tule ikinä. Tulisin nyt jo pian. Voi olla, että täällä on niin kuivaa, että voi tulla vaikka tulipalo. Mistä se nyt tuli tuollainen minulla mieleen? Kesähän on ihana. Hei tänne sohvalle makaamaan. Auringon palvonta on ihanaa. Kaikki säteet hellivät minua joka puolelta. Se on minun kesäni unelma. Voi ihanaa. Mutta jostain minä heittäydyn tähän sohvalle. Ja nyt minun pitäisi lähteä ongelle. Onko minulla onkikaa enää tallessa? Mutta minä olen kovaa onkimaan. Aina kun nappaa, minä huudan heti. Nyt tuli kyllä kunnon saalis. Yllättäen ongella saatan pysähtyä. En muista onkia ollenkaan, kun kuuluu ihana liplatus veneestä. Oi, miten se rauhoittaa vielä. Liplattaa, liplattaa. Oh, se on todella ihanaa. Se on niin rauhoittavaa. Oh. Mitä? Ihan kuin puhelin olisi soinut. En minä halua puhelimia. Minä haluan sinisen taivaan. Sininen taivas on parasta, mitä minä tiedän. Sinisen taivaan alla on ihana olla. Onkia, kuunnella liplatusta. Ja tehdä ihan mitä vaan. Kaikki on niin vihreää ja ihanaa. On kyllä hirmuisen. Miten voi ollakin näin kaunista? Kaikki on niin mahtavaa. Ruoho kasvaa. Sitä on joka puolella. Kävelen hiljaa rannasta. Rantaan. Sehän sanoi se nainen, että jos kuulet viellyksen, se tarkoittaa rakkautta. Jännätin paikalleni. Ja sitten se rakkaus tulee. Se täyttää minut ihan kokonaan. Minä rakastan Suomen kesää. Minä rakastan kaikkia ihmisiä. Ystäviä, naapureita ja jokaista. Ja ehkä vielä jotain muutakin. Ja juuri kun unelmoin rakkaudesta, kuuluu säätiedotus. Vähän luminen kesä saattaa nyt kyllä yllättää Kainuussa. Vähän luminen kesä. Ei kai se on sekaisin varmaan. Pitäisi soittaa sinne Ylelle. Varmasti narraavat. Edelleen. Kuusamo on jopa 35 senttiä lunta. Toukokuussa. Onneksi se ei tule tänne Kainuuseen. Siellä vaan kuusamolaiset tahtatkoon. Aurinko paistaa. Se paistaa niin ihanasti. Ja arvatkaa mitä. Kun menen seisomaan näin ja katson omaa varjoon. Hitto! Minä olen laittunut. Aivan mahdottoman pitkä on minun varjoni. Kyllä aurinko
tekee minusta upean. Hirmuisen pitkät jalatkin. Ja juuri kun hekottelen, Pääskynen istuu tuo minun olkapäällä. Se, joka nauraa, saattaa kokea epäonnea. Pääskynen, en minä naurannut kenellekään. Minä nauroin omalle varjolleni. Hyvä on. Saat anteeksi. Huikkasi Pääskynen. Olisipa jo koivunlehtiä. Söisin niitä. Ainutta käskeekö ne pestä? Ei saa syödä suoraan, vaan pitää pestä. Haistelen koivunlehtiä. Ne ovat todella hyvän tuoksuisia. Mutta minkä minä olin tänään unohtanut? Patut piti laittaa multaan. Oi, olen kasvattanut niin jo näin pitkiä ituja. Nyt on pakko mennä, että saan uusia perunoita. Tulin pois. Olin ihan mukainen. Mutta onnellinen. Kesä on aivan upea ja ihana. Ja sinne sopii vaikka minkälaisia asioita. Kiitoksia teille. Taputetaan näille, jotka